valehtelematta se näyttää ihan kullalta. Niin edes minä en osaa enää väittää, että se ei olisi. Kultamontuilla tulee aina kiinnitettyä huomiota kaikennäköisiin metalleihin. Niitäkin niin tulee keräiltyä silleen. Kulta on vain yksi metalli muiden joukossa. Metallit kertovat sinulle tarinaa. Nyt lähdetään uudelle reissulle tonne Katiskolle. Mennään vähän rännittelemään ja pikkusen vaskaillaan siellä. Ja eiköhän lähdetä vaan kuule tästä pikkuhiljaa köröttelemään. Se on kyllä outoa, kun yleensä näille reissuille, kun lähdetään kultaa etsimään, niin lähdetään pohjoiseen. Nyt meidän etelää kohti Rovaniemeltä, niin tuntuu kyllä hyvin oudolta. Mutta kulta löytyy sieltä, mistä sitä löytyy. Tultiin tähän Jannen salaiselle paikalle, jota Janne tustui mukaan ja vähän lisää romua mukaan. Haettuani Jannen matkamme jatkui kohti Pisaa, mistä haimme lisää vähän tarvikkeita. Jaha, sitten vähän uppopumppua matkaa. Tuolla sitä pitäisi vähän huuhella maa-aineesta. Siitä kuule kaverimatkaa ja menoksi. Tämähän nyt pitäisi tietenkin sitoa, mutta heillä varoin. Mutta ei mitään, lähdetään rouskuttelemaan pelipaikkoja kohti. Tietenkin kun näin etelässä ollaan taas, niin tämähän on yksityismaa, joka on niinku puomilla rajattu pois. Olemme saapuneet taas Katiskolle ja löydän auto tähän parkkiin ja Janne tuolta alkaakin purkaa. En tiedä näkyykö tuolla takana, niin aletaan purkaa vähän kamppeita ja keli on ihan hyvän näköinen. Päivän agendalla vähän käy testaamassa tuolta alajuoksun puolta muutama koevaskeli, ei mitään isoa tehdä sinne. Sitten ruvetaan rännittää tässä jossakin. Kyllä pärjätään. Tässä tosiaan niin tuolla minun puolisolle nyt on hyvä demonstraatio. Tämän takia mulle ei riitä sellainen pikkuinen golfi tai polo tähän. Tätä romua voi joskus olla silleen kohtuullisen paljon. Minähän mä mun hanskat hukkasin. Mulla oli äsken hanskat. Täällä on vähän kavereita. Hytösiä on kovasti. Joo, mennään tämmöstä vähän heinittynyttä metsäautotia. Tästä olisi ehkä Jomsapillekin päässyt. En tiedä, aika korkea on kyllä tuo keskus. On. Olisi se varmaan mennyt tuosta. Joo, tämmönen pieni metsäosuus tuli. Täällä jotakin myllerästä tehty. No se joki täytyy olla tossa jossakin. Totta se joki jo tossa jossain on. Miten se kuuluu? Joo, niinpä näkyy. Ei mitään paikkeelle mä oikein tullut. Mielestäni näyttää, että me ollaan paljon alempana kuin missä me viimeksi. Oho, onpa seisova vesi. Onko se joki? Vai lampi? Mennäänkö tuohon suuntaan? Kyllä me ei väitä, että me ollaan liian alhaalla. Minun mielestä me pitäisi mennä tonne päin. Joo. Mutta jännän näköinen paikka tämäkin. Tuohon on toinen pato syntynyt. Kauheita pultereita tuolla. Tuollakin näkyy. Joo. Ja likasta vettä valmiiksi. En tiedä haittaako, jos mä pikkusen rännitän. Reikiä täällä. Onko tällä niinku tikka käynyt vai? Mikä perkele? Kommentoiko, jos tiedätte mikä tuo on. Tai kommentoiko vaikka ette tietäskään. Sekin on aina hauskaa. Tietämättömät kommentoi. Pikkuinen pakka. Se olisi konniksi siinä jollekin ollut puoluhomma. Jannelle tarjouksia. Pistäkää kommenttiin. Kommentti, jos tuosta haluatte paakkaa, niin Janne sitten lukee. Pistää tämän takatonni. Varrella virran. Jee. Nyt löytyy tämä pankki, mitä etittiin. Eli tässä on tämmönen pitkä sisäkaare ja tähän on kasautunut oikein tämmönen kunnon läjä. Ja tuossa vielä tommosia isoja murikoita, niin jossain tästä niin kokeillaan muutamassa askelissa. Katsotaan mitä löytyy.
Tällaiset hetket ovat kyllä aivan täyttä kultaa kullan huuhdonnassa. Nämä hienot hetket auringossa ja joen varrella. No niin, väliaikatietoja. Janne on nyt tuossa ottanut 2, eikö? Joo. Ja mä otin tuosta yhden. Sitten mä kävin tuolta isojen kivien tyköä raapiossa ja sitten oli vähän huono kaivaa tuolta vennalta, mutta otin kuitenkin. Ja siinä tuntui olevan yksi semmonen atomi. Vaikea sanoa. Ainakin se vaikutti kullolta. Ja sitten Jannella oli tässä vissi yksi atomi. Ja vielä on vähän epäselvää, että kun atomeja nyt ei oikein kauheasti kannata laskea, että niitä nyt voi mistä vaan tulla. Nyt Janne yrittää vissiin vähän syventää tuosta tästä pikkasen syvemmälle ja kokeilla uudelleen. Tässä vaskailla ei ole vielä mitään kovin erikoista näkynyt. Ajattelin, että käy tuolta kivien lähdetään taas kokeilemassa, kun sieltä oli jotakin ehkä merkkiä. Täällä on liukas tämä pohja. Se varoin meni. Viimeksi mä otin tästä jostain. Niin ajattelin, jos pääsis jonnekin tuonne. Ehkä tuon ison kiven taakse vaikka tietenkin keskeltä virtaa on ehkä pikkusen huono ottaa. Se on niin piinis, ai tuonkin noin syvä ei tonne pääse. Paikkahan on sinänsä kyllä mielenkiintoinen, mutta se voi olla, että tässä ei vaan niinku... Me pitäis kaivaa paljon syvemmälle, täällä on aika paljon varmaan vielä sorraa. Vähän epäilyttää. Sitten se on jännä, niin tästä kun kaivettiin, niin se on hieman erilaista sorraa kuin se mitä tuolta tulee, tuolta reunasta. Tuo on vähän tiukempaa, mutta siinä ei ollut rautaa sitä vähästäkään oikeastaan. Joen eri reunoilla eri hiekat, sanotaanko näin. Tää on varmaan niinku tää joen tuomaa ja tuo on sitä raakaa maata, kuvittelisin. Ylöspäin jokea tuonne, mistä löydettiin silloin pari reissua sitten. Jotakin merkkiä ja katsotaan tuossa matkalla, että se olisi jotakin mielenkiintoista, mutta jos ei näy, niin sitten mennään tuonne aivan ylös asti. Niin, tossa paskaltiin äsken, eikä oikeastaan mitään semmoista selvää niin löytynyt. Se pistää aina sitä epäiltyä, kun aiemmin on mukaan löytänyt jotakin sitä äkäpäistä. Olikohan se sittenkään? Niin. Ruvetaanko me värkkäämään tuo setti paikoillaan seuraavaksi? No minä mietin sitä, että me voitais se siitä härvätä ja sitten vietettäis ruokapaussia. Sitten varmaan otetaan sitä törmää sitten alas. Joo. Eli kootaan tuo haipänkkeri tuolta kasaan ja lyö letkut ja kaikki. Jaa, paarmat löysi kanssa. Mikä ei tuo paarmat? Tuolla generaattorissa joku kauhean sötök. Jotakin naminamia siellä. No niin, tää oli taas tämmönen esimerkki näistä meidän, kun monesti näissä meidän reissuilla niin kokkailla ja kikkaillaan niitä sapuskailla, mitä jännemmisiä paikkoja. Tässä nyt on tällä kertaa tämmönen setup, että Jomsa pili tässä takalavalla jotakin tuommoista kuljankaa. Testiksi tämmöstä nyt sitten. Aikaisempi makkarakeitto oli kyllä vallaan hyvä. Joo. Ja hyvin kyllä 2 ihmistä syö siitä. No niin, tämmöstä sitten tuli. Värikästä soppua. Pari lapaamatoa sinne. Joo. Eiköhän tuo. Niin, eli me tipautettiin äsken autosta tuo generaattori tähän. Tuolla missä näkyy nuo isot kivet. En mä tiedä erottuuko ne tuossa. Jonnekin sinne taakse koetaan saa haipänkkeriä. Tosta rinteestä vähän raapasta sitten ja katsotaan, että mitä sieltä tullut. Ja tosiaan tätä reissua on ollut sponsorimassa tämä Hanituunkolli. Tämä on heiltä lainassa tämä vehje. Niin, eli viimeksihän minä möhylläsin naruskalla tuon maton kiitoksi. Mulla oli tuo metalli. Tää metalli, mikä täällä ylimmäisessä tää cold oli, niin se oli tuolla perällä. Nyt se on täällä eessä, niin kuin vissiin pitäisi olla. Me työ siis aivan tuolle eteen. Mutta vieläkin jotenkin epäilyttää tuo pysyvyys, mutta testataan. Jos se ei pysy, niin ei pysy. Tuossa ylhäällä on nyt sitten linkki semmoisen video, mikä käsittelee vähän enemmänkin tätä. Että kannattaa kurkata sekin tämän videon jälkeen. Eli täältä lähdetään Kuopsimmahan. Tuossa selän takana näkyy tuo reikä jossakin, mistä ne muutama hengetön löytyi aiemmin. Mutta joo, seuraavaksi olisi kai vissiin testikäyttö tälle setupille.
Niin ja uppopumppu on tosiaan tuolla sitten. Letkua oli niin pirusti, että se kiertelee täällä kauhean pitkän matkan. No niin, pumppu käy. Tai eikö tuo generaattori. Ja kohta lähtee varmaan pumppu. Nyt. Ääntä kuuluu. Hei, sehän näyttää aika hyvältä. Joo, tämähän näyttää aika hyvältä, eikö? Yllättävän hyvän näköinen. No niin, ei mitään muuta kuin ruvetaan lyömään maata läpi. Ei ota. Oli niin punainen kivi ja niin näyttää rauhalta. Ei se kyllä paina. Mä en tiedä erottuuko se kameralla, mutta kuin punainen tämä on. Tai siis tommosia punaisia jyviä täynnä. No niin, tässä ollaan kaiveltu jonkun aikaa ja tommonen reikä alkaa tulla. Meillä on aika hiasta ollut. Sieltä on tullut tämmösiä aivan älyttömän mätölahoja. Jotakin kappaleita ja niitä tulee koko ajan. Että onko siinä mukaan kallion pinta sitten ja näitä tulee täältä koko ajan tämmösiä pesaiset, niin ne on aivan reikäisiä syöpyneitä. Ja tosi teräviä. Ne on aivan niinku aivan mauton teräviä. Ai. No niin, pikku tauko. Janne sammuttaa tuolta vehkeet. Kurkataan, että mitä täällä näkyy, että onko meillä mitään. Oho. Sehän sammui härskin kuuluisesti. Rammasia oli. Ei. Mutta kyllä se niinku näyttäisi semmoiselta vähän metallisiniseltä, että se on niinku rautaa kuitenkin. Kultaa ei kyllä siinä vasta. Joo, tehtiin pari pikku tämmöstä hienosäätöä ja Janne käy nyt laittaa tuolta taas konekäyntiin. Me siirrettiin tätä highbankeria parikymmentä senttiä tänne päin, että saatiin vähän lisää työtilaa. Ja mä aloin epäilemään, että tuolta näkyy tommonen kalliopinta, niin se on sama kuin tuo, että tossa on niinku kallio itse asiassa aika lähellä. Niin mä ajattelin, että kaivetaan tuosta ison kiven alta nyt tuota hiekkaa. Ja jos siitä ei kultaa löydy, niin ei sitä täällä olekaan sitten kyllä. Joskin tuolta kiven tuolta puolella me löydettiin, ainakin omasta mielestämme pari hengätöntä. Kyllä täällä pitäisi jotakin olla. Kohta nähdään. Kohta hiekkaa. No niin, se olisi kaivupäivä pulkassa. Tuolta pohjalla alkoi tulla tosiaan semmoista ihan tiukkaa savea. Täältä varmaan löytyy palasia, se ei nimittäin mene millään läpi tästä tämmöstä. Tää on ihan niinku, mistä voisi alkaa polttamaan no mitä siitä nyt tehdäänkin saveista? Veistoksia. Ja nyt ruvetaan sitten purkaa hommat ja katsotaan sitten lopussa, että mitä täällä on. Että tuollakin näkyy saveja itse asiassa. Noin. Ja nyt se vaan pyyhkästään alas sitten. Tuonnehan voi lorauttaa vähän vettä tietysti tuonne. Lähtee tuo lopukki hiekat tuonne. No niin, missä ne isot hiput? Ei näy. No, ei mitään muuta kuin vetää sitä koldouli ulos ja hämpäri. Sinne vaan. Janne tuosta kippasi rikasteet tuonne pannuun. Ja nyt aletaan jänniskäämään. Tämän prosessin te olette nähneet niin monesti, että hypätään tässä vähän ajassa eteenpäin. Silleen oli vaskaus suoritettu ja siellä oli 2 atomia. Eli atomithan nyt ei hirveästi merkkaa, mutta joo, tässä paistellaan makkaroita ja aletaan pikkuhiljaa pakkailemaan poispäin. Ja katiskoa on nyt tutkittu vähän enemmän ja Janne ainakin tuossa äsken puheli, että vielä aikoo jatkaa Tämä on joskus tämmöstä, että joskus sattuu paikka, ettei mitään. Niin. Mutta varmaan pitää vielä jatkaa tutkimuksia sille, että ehkä se sitten on vaan se malmio, mikä tässä pitää olla. Niin. Mutta joo,
Tää on tämmöstä ja tästä niin kuin tosiaan sanotaan, että 2 atomia eikä oikein mitään näytettävää, niin tietää, että tämä on ihan todellista touhua. Ei ole joka paikka täynnä kilotolkulla kultaa. Että... Kulta on vain yksi sävy näissä tarinoissa. Siellä on muitakin sävyjä, joillakin hyvinkin mielenkiintoisia. Ehkä sieltä vielä löytyy syvempi ymmärrys. No, minä voisin etsiä kuitenkin tilaajaa lisää. Tuossa on nappi alla siihen ja peukkua saa aina painaa.